No mutta tervehdys taas. Tässähän on jälleen kerran vierähtänyt 1 vuosi näiden Kalliomäen tilusten omistajana. Niin ajattelin, että voitaisiin taas tehdä pieni kurkistus tuohon menneeseen vuoteen, että mitä kaikkea täällä tiluksilla on tullut touhuttua ja mitä ollaan saatu aikaiseksi. Eli sen pidemmittä puhetta hypätään tuonne kesään 2024. Tuossa keväällä 2024 selvisi, että tänne Kalliomäkeen saataisiin vihdoin uusi sauna sellaisesta purettavasta hirsikehikosta, kun tuo alkuperäinen sauna täällä oli alusta asti ollut aikamoinen murheenkryyni, että siinä oli monenmoista ongelmaa ollut. Katto oli vuotanut, kun Tapanin myrsky oli repinyt peltejä pois ja ne oli sitten vähän huolimattomasti vaan parsittu. Sitten siellä oli ollut paljon kosteuden kanssa ongelmaa niin seinissä että lattiassa. Niin tulin sitten siihen lopputulokseen, että ei siitä kannata mitään märkää tilaa tehdä. Ja nyt sitten, kun tämä hirsisauna varmistui, niin päätin sitten kesällä 2024 alkaa ehostamaan sitä rakennusta vähän sillä lailla varasto- ja nikkarointitila käyttöön. Etupihan seinä siitä olikin tullut jo huoltomaalattua jokunen vuosi sitten, mutta nyt oli aika sitten ottaa työn alle tämä ovi, joka oli aika sellainen ränsistyneen oloinen. Alareuna oli lahonnut ja maali oli aika huonossa kunnossa, niin siihen tuli sitten tehtyä tuo panelointi kokonaan uusiksi alaosasta. Ja tämänkin rakennuksen kanssa oli alusta asti selvää, että niin paljon säilytetään alkuperäistä kuin vaan mahdollista. Ja tämäkin ovi sitten selvisi, että se on vanha kierrätetty peiliovi, niin halusin, että sen elinkaari jatkuu ja miksei jatkuisi, koska se oli täysin korjattavissa ja tästä nyt ei kumminkaan mitään asuttua rakennusta tuu, niin ei sillä ole väliä, että onko se kuinka sitten lämpöä eristävä. Saipa se siinä sitten uuden maalipinnankin ja nyt näyttää jo heti huomattavasti fressimmältä tämä rakennus. Siinä sitten kesän mittaan päätin myös aloittaa tuon keittiökaapiston ovien valmistuksen, kun rungot oli ollut tehtynä jo hyvän aikaa, mutta ovien tekemistä oli vaan lykännyt. Suunnittelin siinä sitten tämmöisen yksinkertaisen peiliovirakenteen, jossa tulee kehys männystä ja siihen sitten urat ja uran sisälle tuohon kehyksen sisään koivusta tai koivuvanerista semmoinen peili. Ja näitä nyt sitten tuli tehtyä tämmöiset 4 kappaletta jo, mutta samalla rakenteella tulee varmaan tehtyä kaikki loputkin keittiökaapistojen ovet. Ja ne on sitten vielä tarkoitus maalata tämän lisäksi, että puuväriseksi ne ei jää. Tällä lailla käsityöläisenä se on vähän jopa pakko miele tehdä kaikki itse. Ihan sama kuinka paljon siihen menee sitten aikaa ja vaivaa, kun ei nyt itselläkään tuo verstaan koneistus nyt mitään ihan parasta mahdollista ole, vaikka ihan sitä niin työkäyttöön käytännössä käytänkin. Mutta kyllähän se vaan tuottaa paljon mielihyvää, kun sitten kotonakin on niitä itse valmistettuja kalusteita ja tarveesineitä. Että siinä kun syö aamupalaa tai laittaa ruokaa, niin on mukava katsella, kun on itse tehdyt kaapistot ja saarekkeet ja muut huonekalut. Mikäli jotakuta jäänyt kiinnostamaan tämä ovien valmistusprosessi, niin tuolta kanavalta löytyy video, jossa käydään yksityiskohtaisesti läpi oikeastaan joka ikinen työvaihe. Oman puuverstaan yksi semmoinen vähän odottamaton etu on myös se, että se on semmoinen loputon kutteritehdas, eli syntyy hyvää tämmöistä huusia kompostikuiviketta. Tämä vuosi 2024 oli nyt sitten oikeastaan ensimmäinen täällä Kalliomäen tiluksilla, kun pystyi korjaamaan oikein kunnolla satoa näistä itse istutetuista hedelmäpuista ja muista puutarhan tuotteista. Että kasvihuonekin oli vasta ekaa kertaa käytössä ja siellä sitten tuli mukavasti jo satoa, että silejä tuli kasvateltua ja tomaatteja ja kurkkuja. Ja kurkkujen puolesta tulikin tosi onnistunut vuosi kaikin puolin. Sitten tuli siirrettyä sinne pari viinirypälettä ja ne vähän jo tuottikin viime vuonna ja nyt sitten mitä on katsonut, niin ovat edelleen elossa ja hyvin talvehtineet, että on oikein onnistunut tämä nyt kasvihuoneen kanssa aloittaminen. Ja tänä vuonna varmaan jää hiukan suppeammaksi nyt tämä kasvien puolesta, kun täytyy keskittyä rakentamiseen ja remontointiin, mutta tuommoiset peruskurkut ja tomaatit tulee varmasti laitettua tänäkin vuonna. Tästä lähettyviltä löytyy onneksi oikein hyvät sieniapajat.
Kasvimaan puolesta viime vuosi olikin sitten ihan totaalinen epäonnistuminen, että perunaa ei tullut oikeastaan lainkaan. Kurpitsatkin pääsi taas jäätymään, kun pakkaset siinä yllätti aikaisin ja sitten taas oli pitkän aikaa, ettei ollut pakkasta, mutta se on se yksi yöpakkanen, mikä riittää sitten, jos ne ei ole suojattuna. Mutta kaipa sitä tänäkin vuonna tulee laitettua nyt vähän perunaa ja ehkä hernettäkin ja kesäkurpitsaa, kun ne on semmosia suht helppoja eikä vaadi paljon työtä ja sitten tuottavat satoakin kyllä suurella todennäköisyydellä. Tuossa sitten, kun nuohoja oli aina vuosittaisen käynnin yhteydessä huomautellut, että tämänkin piipun päähän kannattaisi rakentaa sadehattu, niin ajattelin silloin, että tartutaan tätäkin asiaa nyt vaan härkää sarvista ja rakennetaan sille piipulle jonkinnäköinen sadehattu, että on sitten suoja tulevaa syksyä ja talvea vastaan. Tuossa sitten lähdin suunnittelemaan tuommoista rakennetta, joka vastasi nyt kutakuinkin noita kaupallisempiakin versioita piipuhatuista ja sen jälkeen kaivoin nurkista vähän kierrätysmateriaaleja, tuommoista ruostumatonta kulmarautaa ja sitten vähän peltilevyä ja lähdin niitä sitten parsimaan kasaan. Oli oikeastaan aika mukavaa vaihtelua päästä tekemään ihan metallitöitä täällä omissa nurkissakin, kun ollut aika puutyöpainotteista ja sitten noita puutarhatöitä, niin aivan selvä ero sitten niihin hommiin tämä. Ja kyllähän näitä mielellään tekisi vaikka enemmänkin, jos olisi vaan kunnon tilat, missä sitten työstää metallia, että joku semmoinen edes jonkinnäköinen katettu tila. Pääsinpä siinä sitten samalla testaamaan myös tuommoista sikkikonetta, minkä isä oli joskus jostain hankkinut, että tein tuohon pellen reunaan tuommoisen vähän niin kuin vahvikeprofiilin sitten ja on se vähän niin kuin koristustekin, mutta eipä se sieltä katolta mihinkään näy. Siinä sitten syksyllä alkoi viimein tuon vanhan hirsinavettorakennuksen purkuurakka ja niitä hirsiä hyödyntäen on sitten tarkoitus rakentaa tänne Kalliomäkeen se uusi hirsisauna. Konehan tuossa teki sen suurimman työn, urakoitsija oli paikalla ja sitten hän jätti siihen tuon yhden nurkan rakennuksesta pystyyn, jota sitten sai käsipelillä lähdettyä merkkaamaan ja purkamaan yksi hirsi kerrallaan, että ne pysyisi mahdollisimman ehjänä siinä purkuurakan aikana. Ja oikein nättiä hirttä siitä vanhasta navettorakennuksesta sitten löytyikin loppupeleissä. Vähän on lahoa, mutta ei mitään, mikä ei olisi korjattavissa. Talvikauden varalle olikin sitten aikataulutettuna noita tapiseeraushommia, kun ne oli aika lailla kesken vielä tuossa tulevassa tai nykyisessä makuuhuoneessa ja sitten tupakeittiössä. Niin niihin sitten ne viimeiset pohjatyöt, mitä sieltä nyt piti tehdä ja sen jälkeen sitten oli vuorossa paperointia ja maalausta ja tapetointia. No, kaikki tapetoinnit tuli tälläkin kertaa hoidettua tuolla kotitekoisella vehnäjauholiisterillä. Se on helppo valmistaa ja tulee tosi edulliseksi ja toimiikin kyllä ihan täysin noiden perinteisten paperitapettien liimauksessa. Noihin maalipinnalle jääviin seiniin tuli tuon huokosen puukuitolevyn päälle liisteröityä ihan tuommoinen makulatuuri, eli alustapettipaperi. Se on hyvä pohja, mikä maalata. Tulee semmoinen ihan nätti pinta kyllä. Sehän tuo talvikausi tarkoittaa myös sitten aina vääjäämättä tuon lämmityskauden alkua, mutta se on oikeastaan itselle ihan mukavaa aikaa, kun tuota lämmitettävää tilaa nyt ei ole ihan mahdottomia määriä, että puuta kuluu tuon leiviuuniin ja puuhellan ja porinmatin lämmittämiseen, että ei sitä ihan mahdottomia määriä tarvitse rahdata sisälle ja polttopuutakin kuluu vuodessa hyvin pieniä määriä. Mitä tuossa nyt sitten on laskenut vuosittaista polttopuukulutusta, niin se pyörii aika lailla tuon 5 pinokuution kieppeillä, että jää vähän alemmaksi, jos on leutotalvi ja sitten jos on kireempiä pakkasia, niin se nousee sinne ehkä 6 mottiin sitten jo. Toki se sitä sitten tulee nousemaan, kun tuo puusauna valmistuu, mutta sehän se kuuluu asiaan.
Vaikkei tuo talvikausi nyt tällä kertaa kovin ankara ollutkaan täällä Kalliomäen tienoilla, niin kyllä sitä lunta silti jonkun verran satoo, että siitä päästiin nauttimaan, mutta ei ihan ehkä sitten siihen asti, että olisi niin ollut riittävästi lunta sillä, että olisi päässyt ihan luonnossa hiihtämään kunnolla, mutta lumitöiden makuun pääsi ja kyllä se hiukan koitti pakastaakin, mutta ei mitään semmoista, mitä sitten taas edellistalvena koettiin. Pääsi siinä onneksi sitten tuo uusi kasvihuonekin koetukselle, että miten hyvin se kestää tuota lumikuormaa. Ja saatiin myös kutakuinkin valkoinen joulu, vaikka se sitten noille varsinaiselle pyhäpäiville taisi hyvin pitkälti nollakelit laittaakin, mutta lunta oli sen verran, että oli onneksi valosaa ja semmoista vähän niin kuin siistimän näköistä. Tuo Kalliomäen jo perinteeksi muodostunut jouluateria koostui sitten tällä kertaa lähiperunoista ja oli tuo riistäkin sitten aika lähellä kaadettua peuraa, että maittavat ateriat syntyi näistä. Täällä on nyt sitten oikeastaan jokaisena talvena tullut vähän harvennettua tätä tontin puustoa, kun tää oli ihan alun perin täysin umpeen kasvanutta ja joka puolella kasvoi vähän jotakin ja oikeastaan minkäännäköisiä kasvulmamahdollisuuksia ja tämmöisiä ei ollut, mutta nyt alkaakin sitten olemaan huomattavasti avarempaa ja se on myös mukavaa, että polttopuuta syntyy jonkun verran sitten ihan täältä omalta tontilta näihin omiin tarpeisiin. Ja täällä kun kasvaa myös runsaasti katajaa, niin niitä on mukava niitä marjoja sitten läpi vuoden kerätä talteen, jos siellä kypsiä on, niin voi sitten töiden lomassa keittää ulkona pienet katajanmarja kamomilla teet ja ihan vaan nauttia elämästä ja olemisesta, että ei meikäläinen ainakaan kaipaa mitään tämän kummempaa sitten siihen, että voi nauttia hetkestä. Tuohon vielä teen kylkeen pari siirappileipää, niin ai että, ei sen parempaa olekaan. Tuon kevättalven suunnitelmiin kuuluu itse asiassa myös tuon vanhan saunarakennuksen huoltomaalausten jatkaminen, kun perinteisillä öljymaaleillahan voidaan maalata myös vaikka talvipakkasilla, kunhan on sitten muuten kuivaa ja puu on kuivaa. Mutta eihän niitä kunnon pakkaskeleja sitten juuri ollutkaan, niin ei niitä maalausolosuhteitakaan sitten sen takia ollut. Tuossa kuitenkin aloittelin jo tuon pinnan raappimista, että voi sitä nyt ainakin koittaa sitten kesällä maalata, jos vaan on riittävän kuivat maalausolosuhteet. Vähän tuntuu siltä, että kesällä vaan sataa nykyään, niin tuo kevät talvi olisi hyvää aikaa maalata, kunhan vaan sitten olisi edes niitä pakkasjaksoja. Tässä onneksi sitten tämänkin päädyn osalta tuo vanha vuorilauta on täysin tervettä, että vähän huono maali, niin siellä saa sitten heti huonon näköisen, mutta tuohon kun saa sen uuden freshin punaisen pinnan, niin kyllä muuttuu ihan tyystin tämä yleisilme rakennuksella. Siinä missä tuommoinen 10 kuutio rankaa on riittänyt nyt sitten tuon leiviuunin tarpeisiin 3 talvelle, niin tuntuu, että porimatin ja puuhellan pikkupilkettä saa kyllä olla jatkuvasti hakkaamassa. Että se on sen verran, tuntuu, että paljon työläämpää mitä tuo ison klapin tekeminen, kun tarvii ihan sitä pientä silppua tehdä. Mutta kyllä se sen arvosta on sitten, että sillä kelpaa lämmitellä.
Kevättalvella sitten nuot keittiökalusteovet sai vähän väriä pintaa ja maaliksi valikoitu ylijäämämaalit, mitä oli jäänyt olohuoneen remontista. Eli tuommoinen vähän vihertävän sininen väri, jota on Porin matissa ja olohuoneen kattopaneeleissa ja ikkunan karmeissa. Mutta se sopii oikein hyvin myös tuonne keittiöön. Näihin tarvitsisi nyt sitten vielä metsästää semmoiset messinkiset tai mieluusti messinkiset pyöreät vetonupit. Että se on sellainen malli, mikä nyt ollaan visioitu, että sopisi näihin. Täällä Kalliomäessä tuon puulämmityksen yksi parhaista puolista on ehdottomasti se, että pääsee leivinuunin avulla valmistamaan ruokaa ja paistelemaan leipiä sekä pizzaa. Että näistä on nyt muodostunut jo semmoinen bravuuri täällä. Tämä pieni puuhella on myös oiva lisä tähän talviseen ruoanlaittoon, että sen avulla on helppo kypsentää ruokia paistinpannulla ja keittää puuroa tai kahvivettä. Tämä pizzojen paistaminen leiviuunin avulla on ainakin itselle tosi semmoista rauhoittavaa puuhaa ja mahdottoman hyvä tapa nauttia arjen pienistä asioista. Jälleen hyvä esimerkki siitä, että ei tarvitse olla mitään niin erikoista, että voi pysähtyä nauttimaan elämästä siinä, kun tekee just sellaisen pizzan, mistä itse tykkää ja siinä sitten leiviuunin lämmössä kypsentää sitä. Vaikka tuo leiviuunin avulla paistaminen tuntuikin alkuun vähän haastavalta ja vaatii oman aikansa, että sen kanssa harjaantui, niin nykyään se menee tosi luonnikkaasti ja tietää täysin, että minkä määrän puuta se vaatii ja koska laittaa sitten minkäkin ruoan sinne uuniin, ettei se pala tai on sopiva lämpötila. Näitä herkullisia kotitekoisia kiviuunipitsuja tuli kyllä viime talvenakin syötyä ehkä enemmän kuin kehtaa edes myöntää, mutta on ne vaan niin hyvää ja tollain kun itse tekee, niin niistä on mahdollisuus myös tehdä vähän terveellisempää. Siinä sitten kevät-talven mittaan, kun noita aurinkoisia päiviä alkoi olla vähän enemmän ja kelit oli muutenkin suht kuivat, niin aloin veistelemään tuon tulevan saunarunkon noita uusia alimpia hirsiä, kun ne oli sen verran lahot siinä purkurkehikossa, niin täytyy sitten korvata. Ja korvaushirret löytyi myös onneksi siitä purettavasta kohteesta, ettei tarvinnut lähteä mistään kauempaa kuljettamaan niitä. Niitä sitten korvaushirsiä veistellessä tuli vähän hyödynnettyä noita vanhoja varauksia ja katoin semmoiset hirret, mitkä istu toisensa sillä kutakuinkin ja jos jostain kohtaa jäi vähän kantamaan, niin sitten veisti pois sillä lailla, että ne istuvat kutakuinkin toisiinsa. Että mitään täydellisyyttä tässä nyt ei tarvinnut hakea, kun tämä on muutenkin tämmöinen vähän elämää nähnyt hirsirunko ja saunarakennus, niin ei kannata alkaa hivistelemään liikaa. Yksi semmoinen jokakeväinen savotta täällä kanssa on ollut tuo vanhojen kantojen ja juurakoiden poistaminen, kun täällä tosiaan oli sitä monennäköistä puustoa aivan villiintynyt koko tontti ja oli paljon haapaa ja sitten pajukkoa, niin niitä kun on tullut ensin kaadettua pois, niin jälkeen on jäänyt totta kai sitten paljon juurakkoa, että pikkuhiljaa sitten niitä on tullut hävitettyä, niin helpottaa tätä liikkumista täällä tontilla ja tuon puutarhan käyttöönottoa muutenkin. Vaikkei tässä nyt mitään suurimpia nurmikoja, semmoisen liian silotellun pihapiiriystäviä ollakaan, niin ei tuo ryteikkökö kovin kaksista ole. Että saisi olla ennemmin semmoista vähän selkeämpää mettäpohjaa tai sitten vaan kunnon polut ja pienet nurmikkoalueet. Ja täälläkin kasvaa tosi nättiä apila-aluetta, että se on semmoinen, että sen antaa sitten aina kukkia, niin mehiläisiä täällä kyllä riittää ja on sillä lailla niin kuin sopivassa suhteessa vähän kaikkea. No näin sitä on taas 1 vuosi takana Kalliomäntilusten haltijana. Ja nämä projektit täällä etenee omaan rauhalliseen tahtiin niin kuin tähänkin asti. Toki tästä vuodesta 2025 on tulossa varsin tapahtumarikas näiden rakentamisprojektien suhteen ainakin. Syy siihen on se, että tähän päärakennuksen mukavuuslaajennuksen kautta uuteen porstuaan on nyt vihdoin ne lupa-asiat kunnossa ja kaikki muukin byrokratiapuoli. Ja sitten tämä saunaprojekti täällä etenee oikein hyvällä vauhdilla, että kyllä tästä varmasti on tulossa semmoinen hyvä oikein Kalliomäen vuosi. Toivotaan ainakin näin.
Mutta kiitos taas oikein paljon, kun viihdyit videon loppuun asti. Muista jättää videolle peukku, jos tykkäsit siitä. Ja ellet ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa ihmeessä, että nähdään sitten kaikkien tulevienkin videoiden ja projektien parissa. Ja erityisen suuri kiitos kaikille teille, jotka olette pysynyt matkassa mukana tähän päivään asti. Nähdään sitten taas seuraavilla kerroilla.